66,7%, kun tässä tulee sitten jäätävä ratkaisu. Sieltä lähtee Pokan toimitus! Pokan tekee maalin! Vastava pyöritys Suomen neloselta ja arvatkaa kuka laittaa! Se on Hannes Björninen, joka sen ohjaa. Björninen tekee Anttila Ohtamaa, syöttäjät ohtamaa. Tyhjänä keskiympyrästä aloitetaan. Björninen ottaa tasurialoituksen tähän kohtaan. Ja sieltä Björnisen alta venäläiset yrittävät kiekkoa. Suomi taistelee. Yksi purku vielä. Viimeiset 5 sekuntia. Vielä tulee yksi paikka. Ei mene! Ei mene! Suomi!